Oikein paljon tervetuloa arvon pelikansaa. Striimipelailujen pariin, se on Mercury Liina, pelataan Deadly Premonition 2. Jäätiin viime kerran latausruutuun ja nyt peli alkaa. It's time! Ja bänneihin samaan tien, kun verkkas siellä kuulee joku. Zach. Francis York Morgan. Vanha kunno. Pebetsin oli kanssa oikein loistava. Zach. Siis mun täytyy sanoa, että mä en ole ikinä oppinut. Mä joudun aina tekemään työtä päässä, jos mä menen sanoa Francis Zach Morgan. Se vaatii aina duunia hirveästi. Kyllä Francis York Morgan on niinku se on se hahmo. Can you hear me, Zach? Answer. Alkoi just niinku ykkönen. Millä napilla mä... Se on vaihtelevasti hyvä sarja. There you are, Zach. Eka kausi True Detectivessa on tosi kova. Kakkoskausi ei niinkään, vaikka siinä on ehkä ihan hyviä juttuja. Ja kolmas kausi oli taas ihan kova sitten kyllä, mutta eka kausi on kyllä, se on perkeleen kova. Sleeping again? Well, rise and shine. It's time for us to head back out into the chaos. Kaaokseen vain. Isn't that right, Zach? Death to Premonition. Then a blessing in disguise. Aavel kanssa oikein loistava. Oikein loistava. Siis kakkoskaudella mun mielestä oli ihan hyviä henkilöhahmoja, mutta ei siinä oikein tavallaan se mysteeri ollut sellainen, mikä koukutti. Luke Carr, Louisiana. Kattokaa, 60 fps. On tää jumalauta. Oletteko ikinä nähnyt, tuo lintu tulee noin smoothisti tuohon? Zach, it looks like she wants us to join her for breakfast. Kova. Perhaps this town's finally starting to warm up to us. Sen mä muistan, että Francis York Morgan on tosi siis niin kuin, se on tosi ripped tässä. Jotenkin se on hirveä harteikas ja hirveä sellainen, tiedätkö, niin kuin. Francis York Morgan, tosi buffi verrattuna, mitä se oli niin kuin Look at that, ykkösessä. Zach. She's welcoming us with open arms. She's even willing to share that tasty morsel with us. What an honor. Vanha kunnon York, ai et. Hurry up and chow down, mister. David Javara. Unless you like your breakfast stale. What an amazing place. I've been on top of the moon since the moment I got here. And the name of this wonderful town, Le Carré, sounds like French to me. But what does it mean? Pena, älä vaadit tollasia. Älä vaadit tollasia ollenkaan. I'm the chef, David. Chef David. If you want to know about the town, you'd better ask the concierge. Only amateur chefs flap their gums about stuff that ain't food related. Se on just näin. David Javara. Chef. SummerSlam oli viihdetty 4/5. Näin on kuullut kanssa, että se oli vissiin He's ihan a hyvä. true professional. Okei, ei vaan jaksaa. Ei vaan jaksaa. You say something, mister? No, not to you. I was just talking to Zach. Kattokaa nyt Zach. Jorkin harteita. Ihan Please Katso, don't mikä ask me buffi about mies. Zach. It's a private matter. If you say so. Siis on trenditukka vielä, näyttää hyvältä. Never thought the FBI would ever come Tääkö out to a lasten little teletappipeli? town Joo, like kyllä. ours. Opitaan sanoja ja... I do work for the FBI, but I didn't come here for Väreä an kaikkea investigation. I just happened to stop by on my way to New Orleans. Never thought there'd be a murder out here either. And it was a 16-year-old kid. Now I tell you, this country's seen better days. What you reckon, mister? Zach, he's definitely a professional, but it seems like he's also a bit lonesome.
That's good. Ambivalence exists everywhere. Folks say the killer used an axe. Hell of an old-fashioned choice if you ask me. Sen seinällä on 2 kirvestä, mitä hittoa. Actually, Chef David, if you don't mind, I'd like to ask you a few questions about the incident. But shoot, I ain't the one you ought to be asking, Mr. FBI. I only heard what I heard. But seeing as you're fixing to grill me, I can tell you what I know. Please do. Tell you what I appreciate it. I mean, it's a chef from the South Park. Okay. What do you know about the victim? You said the victim was a 16-year-old. Did you know her? Well, sure. I reckon the whole town did. Meaning? She's Lise Clarkson, the little grandbaby of the Clarkson family. Grandbaby of the Clarkson family. The Clarkson family? That's right. You ain't seen they sign on your way in here? The one above that huge cold storage complex. Should have had a dragonfly on it. Anyway, that's the Clarkson family seal. They own most of the land around here, from the sugar plantations right down to the food processing plant. Yeah, I reckon they got a stake in just about everything. Everything. They even own the water tower on the edge of town, you know? Joo, tuo onkin järkyttävää. Siis mainokset monesti, kun niiden audiobalanssit ei ole silleen niin kuin kohdilla lähetyksen tai videon kanssa, samoin YouTubessa kanssa aina. Varsinkin jos jollekin, se on aina vaikea sanoa, siis mun mielestä mun oma audiotasapaino on ihan ok mun striimeissä, eli en ole kuullut siitä, että jos ihminen on tietokoneella tai on puhelimella ja rupeaa katsomaan striimiä, että hänen täytyisi erityisesti nostaa volumeita tai laskea volumeita. Että mä oon kuullut kyllä sen, että on niin kuin ihan hyvä. Ja mulla on itsellä sama kanssa, että jos mä pidän mun normi volumetason koneella, niin mun ei tarvitse säätää sitä, jos mä vaikka vodia katon, niin ylös tai alaspäin. Mutta joillakin on sitten, että tavallaan se äänitasapaino on peli- ja kommentaryn kanssa niin kuin hyvässä suhteessa, mutta se on joko molemmat on liian kovalla tai sitten ne on liian alhaisella. Ja sitten kun sä katot, niin sä joudut nostaa volumea tosi paljon ja sit iskee kun mainos sieltä tiskiä, sen volumet on sitten just nimenomaan tämän plus 500 kertasena tai prosenttisena siihen normaaliin verrattuna ja kaiuttimet hajoaa. Se on aina vähän nihkeä juttu kyllä, joo. They're the ones who built up this town, and they still support it. Where's the Clarkson's house? What do you know about the Clarkson's house? Samsungin mainos, no niin. Now, I ain't got nothing bad to say, but I'm gonna talk straight to you. You best steer clear of that place. That family ain't just some gang. They're a whole different kind of... Ja Long John Don täräyttää sieltä, hei kuule 6 kuukautta, iso kiitos, arvostan suuresti pidemmässä pussi päässä. Peu, kiitos paljon. Power. Remnants of the good old boys who shaped America in the early days. Especially the head of the family, P.J. Clarkson. P.J. Clarkson. He's the kind of monster who goes around eating other monsters. Joo. And I'm sure he's on edge now with his granddaughter getting murdered and all. Ja Sisu päräyttää sieltä 4 pommin, 149. lahjatilaus tällä kanavalla. What the fuck? Iso kiitos sulle, hei arvostan suuresti. Hokulle 6 kuukautta, Captain Morgan 10 kuukautta, Pulle 25 kuukautta ja Ruostuneelle kokikselle 3 kuukautta. Iso kiitos, hei, iso kiitos. Muutamilta mainokset pois. No niin, sillä tavalla. Kiitos paljon. YouTubessa mainokset on hauskoja, kun kuuntelee jotain ASMR-videoa, äänettää tuolla kovalla ja sit hyppää mainos. Jep, joo, kyllä. Se on tosi nihkeä. Tosi nihkeä kyllä. Ja tähän itsekin. Ja varsinkin kun mä monesti nukkumaan mennessä, niin laitan jotain ASMRää. Sitten kun melkein pääsee, tiedätkö, niin kuin unen päästä kiinni. Sitten yhtäkkiä räjähtää puhelin siinä vieressä. So don't go barging in with that shiny FBI badge of yours and think you'll be safe enough. Eli P.J. Clarkson. Se on niinku se pää ja se on niinku pahis. So if you plan on sticking around, you best remember that. Selvä. I see. I'll keep that in mind. What's the local law enforcement doing? Is the local law enforcement investigating the case? Valodeitti, se on paljon. TikTokista tulee tosi paljon valodeittia. Ne vissi on nyt oikein rummuttaa sitten kovasti. Shoot
mister, what you think? Now, I told you this ain't no city. We in the bonafide boondocks here. Bonafide boondocks. They got to know how to break up fights and keep folks from killing each other when they pissed you off. They sit down and talk it out with you heart to heart, and when that don't work, they just beat your ass. That's the Deep South for you. This murder ain't like that, though. A little kid got killed. A weird way, like something on a TV show. The sheriff's department ain't never seen nothing like this. What do you know about New Orleans? Live and Let Die, Orleans. Angel Heart. Siis ainut mikä mua YouTube Premiumissa kiinnostaa on se, että eikö sillä pysty katsoa videoita tai nimenomaan kuuntelemaan videoita suljetulla näytöllä, koska se olisi mun mielestä niin 5/5, just jonkun ASMR:nkin kun pistää pyörimään sinne taustalle, ei tarvitse olla puhelin päällä, mutta sitten taas se on jotenkin niin pieni sellainen benefit, mikä se on etu, että en koe tarpeelliseksi maksaa siitä sitten kuitenkaan. And the Pelican Brief. Right? 9 out of 10 people will name those titles when you ask them to think of a film set in New Orleans. They're all excellent movies, but to me they lack realism. Due to my line of work, I have a tendency to think deeply about what feels real and what doesn't. What's your point? Cat people. That's my point. Cat people. Go on. 1982, directed by Paul Schrader. The crowning achievement of Nastasia Kinski, the ultimate muse of the 80s. The most vital element of that movie is the reality it depicts. Leopards who turn into humans have intercourse with humans and turn back into leopards. Then they can only turn back into humans again if they mutilate their lovers. I was awestruck by the sheer reality of it all. Understand? I'm talking about hyper-realism. After watching it, I felt like I just had to experience the world of cat people for myself. That's why I decided to visit New Orleans. Okay. David on ihan pihalla. Helvetti. Another vital element of cat people? Premium on tontakin 5/5, sit multitaskas puhelimella onnistuu, kuuntele video vaikka Discordissa. Joo, kyllä. Et se on kyllä ihan silleen kätevä. Harmi, että se on se premiumin takana, koska mun mielestä tuo on ihan kuitenkin sellainen, mikä pitäisi aika lailla niin kuin by default olla. Mutta Vansedista on tehty jatkoprojekteja, jossa on näytön sulkuominaisuus. Itse jotenkin sillä, että tukee paremmin tuottajia. Itse otin silläkin, että tukee paremmin. Mikä on Vansedi? Onko se joku sellainen niin kun mä muistan, etteikö Tube-apista ole just jotain niin kun vaihtoehtoisia epävirallisia third-party-juttuja. 75% viihteestä tulee Tubesta, niin yhtä hyvin voi heittää sen 10 € kuussa ja vielä YouTube Musicin päälle. Niin toki joo, ei se missään nimessä huono juttu on, mutta ei ehkä vaan niin kuin omissa. Hakattu Tubessa, aivan joo. Ei hakattu, siis häkätty. Aivan, näinhän se olikin. Malcolm McDowell from Blue Thunder. Talk about a masterpiece. Wow. Listen carefully, David. Only an amateur would call A Clockwork Orange his best movie. His best movies are Cat People and Blue Thunder. Niin, siinä chatille kanssa. Period. You need to remember this, because it's the truth. Joo, siis 10 Tubesta, niin joo, toki, jos ottaa huomioon, että se on täysin ilman. Että se on tavallaan, ei tiedä voiko verrata mitenkään, mutta ehkä sellainen niin kuin tosi typerää kärjistetty vertaus on se, että niin kuin vaikka Netflixiä voisi katsoa ilmaiseksi, mutta sitten sä päätät maksaa siitä tyyppisesti. Toki sillä jo saa varmaan jonkunnäköistä supporttia annettua, mutta ja just noita tiettyjä etuuksia. Mutta sitten taas en mä tiedä mikä mä oon sanomaan, että mulla on tosiaan Ruutu Plussa on pyörinyt tuossa varmaan 3 kuukautta, en ole katsottu mitään sieltä. Se on tavallaan sellaista niinku, kun se lähtee suoraan, niin se ei missään vaiheessa tavallaan kerkeä olla osa budjettia, niin se on vähän niinku niin, sitä ei ehkä kaipaa sitä 10, kun se ei lähde mihinkään. So, what's your point again? Never mind, don't worry about it. I already covered all the important parts. It was a bizarre murder. When you say it was like something from a TV show, what exactly do you mean? Hey, mister. Why do you look so excited, huh? Virmavirta, en tiedä ollenkaan.
6,99 kuukaudessa YouTube Premium hinnat alkaa, eli siellä oli muita sellaisia versioita sitten. Tai... Like a kid asking grandma to read him a fairy Koulutuselle kanssa terveys, hei. Siis joo, Twitch Prime on sellainen, mikä pitäisi ottaa. Pitäisi melkein niin kuin joku tilaus ehkä lopettaa ja vaihtaa se Twitch Primeen, koska siellä sitten olisi kuitenkin Prime-video ja sitten saa tosiaan pelihärpäkettä ja sitten siellä tulee se tilaus kuitenkin. Yksi subitilaus senkin kautta. I just can't seem to keep myself away from young women who died in bizarre ways. Mutta en ole vaan saanut aikaiseksi. Vaihtaa. Well, I ain't seen it with my own eyes, but folks say they found the body hanging under a bridge on the bayou. And under that bridge, there was some kind of altar. Dang. An altar? Like something they use in black magic. Something horrible. Some voodoo shit. Voodoo? Nah, wasn't nothing like that. Just a weird altar. That's all? Oh, and the body was all cut up in pieces, scattered around the altar like. So she was sacrificed? That's what the fella who discovered her said, yeah. Bingo, Zach. This case has got our names all over it. How can I get around town? By the way, Mr. FBI, I ain't seen the car. Mä Savalle kanssa oikein mukavaa maanantaita sinne. How'd you get all the way out here, huh? Don't tell me you walked. Well, that's a very good question. Chef David, you've got a sharp eye. It's true that I didn't park my car in your parking lot. Do you know why? Can't say I do. Because it was stolen. Huh? Tääkin niinku maailma. Jotenkin typerin tää. But you with the FBI, right? Lananas Restaurant. Even FBI cars can be stolen. Niin. It could happen after you park your car on the side of the road and go off to do some legwork. When you're eating lunch, when you're watching a movie, when you're asleep at night, when you're buying cigarettes at the local supermarket. Your car can be stolen anywhere. That's precisely what it means to be an FBI agent. In my case, my car was stolen while I was on my way down here. Siis katsokaa, miten tuo on noin bulkkityyppi. Siis tää on järkyttävän kokoinen. Jorkki on käynyt salilla. But no need to worry. I already reported it to the local authorities. And I've also already acquired another mode of transportation. Joka on maailman typerin. Another mode? Want to hear the details? Not really. But I'll listen if you want me to. Then please do. After I finished my work in Houston, I flew to New Orleans. Then, I rented a car at the airport. Whenever I visit the West Coast, I always rent a convertible, especially in California. But now I'm in hot and sticky Louisiana. So, I decided on a brand new hybrid car Kova. with a fully equipped air conditioning system. Jorkki ajattelee vihreästä. A hybrid car. Oh yes, they're marvelous. Vehicles that utterly defy everything you think you know about cars. Now, in the year 2005, it feels like we've finally entered the 21st century. Stomp down on the gas all you Olisiko want. ensimmäistä hybridit Engine tuli? won't Tuliko make ne a 2000? Olisiko ne tähän aikaan ollut hybrideitä? Kai sitä ehkä jotain ensimmäistä. En tiedä. It's silent? At first, I felt like the landscape was moving past me on its own. Give it a few more years, and I'm sure we'll start seeing cars that run purely on electricity. Who knows? In a decade or so, electric sports cars may end up lining the parking lots of Silicon Valley. Ei tuu tapahtumaan. I can see it now. It's the world of The Last Starfighter, 1984, directed by Nick Castle. It's famous for being the first film to utilize realistic CG, but I couldn't care less about that. See, I was mesmerized by the beautifully refined mech designs. It even made me wish that I could be one of them myself. Especially the Gunstar spacecraft. No other sci-fi movie has ever had. So, yeah, where'd your hybrid car get stolen? Sorry, I got off topic. I noticed it was missing after I finished my lunch and walked out of the diner. Incidentally, this diner was located at the entrance to a small town just south off the I-10. I went out to get back in it, but my hybrid car was nowhere to be found. I remembered exactly where I parked it, right between a blue pickup truck and a hedgerow. But
when I came back from lunch, it had completely vanished. In short, someone stole it. And in its place, they left me this. What? Jei, skeittilauta. Se on ihmiset se, millä liikutaan tässä pelissä. Skeittilaudalla. A skateboard. A skateboard? Yes. While I was sliding my lunch into my stomach. Spotify korvaana, mutta ainakin Spotify tulee hommattua. YouTube Music korvaajana. Premium pahalta, kun YouTube yrittää kaikin voimin romota sovellusta, missä kaikki dislike-nappi. Missä mun dislike-nappi ja miksei kanavan videota voidaan järjestää vanhimmasta uusimpaa. 75% rahoista takaisin pelkästään ilmaisten pelien kautta, mitä saa kuukausittain. Kimppa, Spotify ja Prime, onkohan 4 subia. Mulla on muutamia noita suoravirtauspalveluita. On. Someone was busy replacing my brand new hybrid car with a wooden board attached to 4 wheels. Remarkable, don't you think? So then how did you get here? By riding the skateboard, obviously. Why do you look so surprised? No, I couldn't ride the board very well at first. But by the time I hit the 3-mile mark, I'd more or less gotten the hang of it. By the 10-mile mark, I'd even learned to do a few tricks. Kova. It was a journey of self-discovery. Francis olikin skater boy. Not even I knew I had this latent talent sleeping inside me. This summer's gonna be another hot one. It's supposed to get over 95 today. Watch out you don't go getting heat stroke. The Lise Clarkson case needs us. Don't you think so, Zach? Kyllä se vissiin The tarve. cat people are what guided us to New Orleans. We should be thanking Malcolm McDowell. Once we get home, let's watch Blue Thunder again. I'm already looking forward to it. Aren't you, Zach? Zach, the searing light. These scents. It's the deep south. That was a fabulous breakfast. Sä et oo syönyt You're the mitään world's siitä. greatest chef. Wait, mister. You didn't take a single bite. Well, the tea was to die for. But I'd prefer coffee next time. What would a morning be without coffee? Samoin voi vaihtaa väriä kesken kaiken, mitä ihmettä. Suvi saa lopettaa, kun 5 ekan joukossa, joka sai 100 kuukautta täyteen ja muuttui eli-ikäiseksi tier 3 subiksi. Oho, onko tossa joku tollanen systeemi? Joku tollanen systeemi. Nyt tekee kaikki kanavan tilaajat on 3 kuukautisia, ei kun 100 kuukautisia tier 3 tilaajia. Ja tulot vaan katoaa sieltä saman tien. Käsittämättä. Mut joo, hei, gameplaytä. Francis York Morgan. Kattokaa siis maailman isoin piirakka. Maistuis kyllä tollanen. Kauanko tätä jaksoa? Tätäkö mennyt 20 minuuttia, tässä on tapahtunut yhtään mitään. Erittäin hyvä näköinen. Ottaisin vähän makkaraa siitä. Ottaisin vähän pizzaa. Vähän noita chicken leggejä. Sitten vähän vaahtokarkkeekin ottaisin. Sitten on tollaista näyttää siltä simpukkakeitolta tai jotain. Oliko tässä siis, oliko jonnekin joku prompti? Ei tullut. Miten tää toimii? Jos mä painan kolmioon, se on tutoriaali. Kova. Sieltä löytyy meidän itemit. Eikö tääkin tutorial? Joo, kyllä. Rubber bulletsei. First aid kittei. Kolaa. Feather sikaretteja. Muutama lollipop. Kaikki mitä tarvitaan. Journalist löytyy. Return to York's room and review the case. Casa Pineapple. York's room. Tätä pystyy sitten zoomailemaan ympäri. Selvä. Täällä on sitten niinku datat näistä. Key items. York's beloved ride. It's definitely faster than walking, that's for sure. Oi skeittilauta. Mut onko tuolla on tuo nappi? Niin se on ilmeisesti näin vaan. Onko se startilla sitten?
Sillä saadaan aina. Sitten pääsen pois. Kato, tää kaatui jo niinku heti ensimmäisen oven. Järkyttävä tilanne. Joo, kyllä tosta pöydästä lähti ehdottomasti nälkä. Saattaisi joku ähky lisääntyä kovasti. Dark Dreams Don't Die kakkoskausi. Melkein joutuu kyllä Sveriltä kysymään sitä. Se tuntuu, että se oli niin henkilökohtainen kolaus hänelle, että sitä ei tulla koskaan näkemään. Eikö tää juokse jostain? Niin siis tää nappi on just tää, että me niinku tällä nähdään jotain, mutta tää kuluttaa meidän pisteitä. Joo, okei, eli me nähdään esimerkiksi tuo kaappi, me voidaan tehdä. Vähän voidaan... Joo. Eikö tässä joku sprintti mun mielestä? Okei, tuosta menee kyykkyyn. Tuo menee tosiaan valikkoon. Okei, tuolta sprinttaa. Sieltä sprinttaa kovaa. Katsotaan, se lähtee. Vähän tällainen stalker-juoksu kyllä. Cup of coffee. Kolaa ja rootbieriä. Ehkä hinnat tässä on vähän inhimillisemmät. Siis ykkösessä on kahvi maksaa $15. Tai siis en mä tiedä, onko se ehkä se on enemmän nykypäivää sitten. No edelleen vähän häiritsee tuo ykkönen tuolla yläkulmassa, mutta tuntuu, että se on vaan tää. Tuntuu, että se on vaan tää. Ja meidän huonehan oli tässä. Ei todellakaan ollut sillä tuolla. Primeen saa ekaksi kuuksi ilmaiseksi ja sit siitä saa sen siinä kanssa. Prime-tilauksessa mieleen, että jotkut striimaat tuntuu välittävän enemmän Prime-tilauksessa, ne tuntuu kiittävän enemmän huomata siihen kuin normisu. San Rouge. Mä en tiedä, siis joo, kyllä mä huomaan itekin, että kun näkyy erikseen. Kai se on vaan tavallaan, tai mulla itellä on se, että esimerkiksi Long Johnny tossa näyttää, että se on uudelleen tilaa se tier 1, ja sit jos se on Prime-tilaus, niin lukee Prime. Ei se mun mielestä siis samanarvoinen se on kyllä, mutta niinku, mun mielestä ainakin. Mutta ehkä se vaan tavallaan, kun se lukee siinä, niin se on helppo heittääkin sit sieltä jotenkin se Prime-tilaus, mutta... I feel like we're finally on the verge of finding something now. Don't you, Zach? Skippasin suurimman osa yhtäkkiä. I think it's about time we ordered a new briefcase. Cool. Yes, I know this one carries a lot of memories, but it's seen too much. This hole's from the shootout. Mut joo, Dark Dreams Don't Die 2 ottaisin myös itse ihan mielellään. Sekin olisi kiva pelata kyllä se eka kausi tai eka episode siitä. That was a fascinating case. Eka episode siitä kyllä ihan niinku. Billy, our perp, cut his own torso right in two. Even with the help of the drugs, a feat like that still requires incredible mental fortitude. I was so impressed that I forgot I'd left my briefcase on the floor. Same floor his blood gushed out onto. Nice. I know, Zach, I know. Now isn't the time for a trip down memory lane. Evidence organization something. Saint Rouge. An emergent drug that's been on the rise in 4 southern states. Personally, I think it originated right here in Louisiana. And Lise Clarkson's murder must be connected to it somehow. Mä tykkään, tässä on ykkösestä tuttui musiikki, kun äskeinen ja tää mikä tässä nyt soi, ja tää mun mielestä on ykkösen soundtrackilla melkein niinku paras. Tykkään tosi paljon kyllä. The 16-year-old girl who was murdered. Her body was found beneath a bridge over the bayou, along with a strange altar. The powerful man who essentially controls the town of Lucare. And he seems to be more fearsome than your average gangster. I doubt he'll be willing to cooperate with any law enforcement, Zach. Samo vaihto väriä, mä oon itekin järkyttynyt. Evidence organized. Nice. Saadaanko tässä myös rahaa siitä, että me onnistuttiin asioissa? Selvittiin päivästä, ja FBI maksoi meille pari tonnia. I keep thinking about that movie we stopped to see on our way here, Zach. The Island.
2005, directed by Michael Bay. Hei, mä oon jopa nähnyt sen. For a movie being shown at a cinema complex, it was surprisingly artistic. Enko? On. An experimental setting mixed with hard-hitting drama. Eikö se ole se kloonileffa? It was art house sci-fi. The Island. Olihan. Siinä on Eva McGregor ja sit kukas oli naistähtö? That director's going to change the history of art house films. Are you following me here? This is another Oli se special Scarletti film siinä, that's setting a new Johanssonin standard, Scarlett. just like Star Wars and Blade Runner did. This is a turning point, Zach. You may be witnessing the birth of a vital new word that will soon become a part of film history. Yes, this single movie may be responsible for creating a whole new genre several years down the line. A genre known as island movies. I sure like the sound of that. Don't you, Zach? Answer the door. He who knocks. Kovi questei kyllä tässä niinku Jorgilta täytyy sanoa. Thinkboard has been unlocked. Kova. Haluan vähän tutkia mun kämppää. Siinä voi tallentaa. Mä en tiedä siis kuinka kaatumaherkkä tää on, mutta mä otan jo tallennan kyllä joka tapauksessa. Ihan vaan just in case. Koska tässä voi tapahtua ihan mitä tahansa. Ihan mitä tahansa. Toolbox löytyy täältä, eli tää on niinku toolboxina, okei. Inventorissa on asioita, toolboxissa on vielä lisää asioita. Siellä on myös Midle-sigaretteista, Better Slowly Pastime normaali. Ja sit ilmeisesti pitäisi olla näitä heavy hittereitä, eli punaisia, mitkä Pastime fast. I'm very satisfied with the decorations and the size of this closet, Zach. And it's even got a security box. What else could a man ask for? Sepä. It's proof that we're still safely inside the fringes of modern civilization. Mutta eikö tässä saa vaihtaa joo. Stylish Brown. Kyllä me pitää agentti vielä, mutta mä tykkään, että tässä on mahdollista vielä kans vaihella. Valtavan kokoinen hotellihuone kyllä. Mitä kriipi juoksua. Vähän kyllä jotenkin, vähän kriipi kyllä. Nyt on lounaltu, piti mennä kokkipojalle. Mitä kokkipojalle, mutta käännettiin kiinalaisen buffaan, vedettiin susiöverit ja pitäis mukaan jaksaa kantaa sänkyä sohvi, ei tuu tapahtua. Loppupäivä vaan iisistä. Shave. Onko meillä sama teoria tässä, mitä myös niinku ykkösessä, että me ollaan silleen niinku freeshi alkuun, mutta sitten jos keissi lähtee, tiedätkö, vähän niinku turhan lapasesta, niin sitten rupeaa myös sänki ja parta kasvamaan rajusti. Mä uskon, että mä pidän tän teorian kyllä. Mennä kattoo ovelle. Mut hei, tervetuloa takas. Okei, se on Chef David. Hey there, chef. What's cooking? Chef, Huh? what are you talking about, sir? I'm the concierge. Aha, Dave. okei. David Javara, concierge. Niin mikä oli concierge? Mikä se niinku, onko se joku niinku vastaanotto tai sinne hotellin vastaanotto tai joku? Yes, I've gathered that le carré is French, but does it have any special meaning? Why, yes, sir. Of course it does. A very clear, logical Eikö se ole meaning. receptionista joku vasta? All names have meanings. Would you like to know what this one means? Kerro toki. Yes, I would. Jolly good, sir. Then allow me to explain. Lucare means square in French. Ah. And? Nioh That's 2 alkulehmä kaadettu That's it. on kova. Yes, that's it, sir. Niin town on Do square. take a gander at the town map in the lobby if it fancies you. Näyttää sen, että sanotaan It's square. beautiful, valuable, and old. I'm sure you'll understand once you see it. Now, please excuse me, sir. If you ever need anything, please don't hesitate to ask. Toteuttakaa kaikkia toiveita, vähän kai spesiaalimmin kuin vareispa. Niin aivan, joo. Did you see that, Zach? That was clearly David. Mhm. Not a twin, not a split personality.
just the work of a true professional. Siis kun mä en ole varma, enkä tää on ensimmäinen playthrough, niin mä en halua muutenkaan saada spoilereita tai mitään. Job makes the man. Mutta Davidhän on muutamassa roolissa tässä pelissä. Ja se on siis sama David. Ja mä en tiedä, onko se oikeasti. Check out the old map of Le Car inside the hotel lobby. Niin mä en tiedä, että onko ne oikeasti veljeksiä vai onko se vaan täysin sama hahmo. Sama tyyppi, joka on tiedätkö, niin kuin eri rooleissa aina. Mutta se on kokkina, sit se on palvelustyyppinä ja sit se on muistaakseni se putkimies vai huoltotyyppi vai mikä juttu olikaan. Do you feel that, Zach? Dozens of paintings no one will ever see. The faint scent of tobacco. Köyhälläkin varaa spämmätä Suomen toisiksi parhaimpia Twitch-emoteja. Sparrowlle kanssa oikein loistava. Now that's what I call a hotel. Zach, can you see him? His fashion sense is beyond me, but he appears to be a gentleman. Perhaps we should talk to him. Tätäkin vähän mystinen tää, että me jutellaan tälle taululle tässä. Hyvin hämmentävä. Nice tie. Did you buy it here? Horrific necktie. It's been a long time since someone spoke to me. No one these days ever tries to see me. They can see what's far in the distance, but are blind to what's in front of them. No. Maybe they're only pretending not to see. That's what civilized society does to people. Ja PC-käännöksen hullut ray tracing. Exactly. Kai sulle kanssa oikein mukava. Ever since mankind got their hands on civilization, they zoomed away at a frightening speed. Zoomed away from what? Don't be a fool. You know the answer. As for me, just call me Hungan. Hungan. The title given to a leader in a certain religion. Is that what you are? What the fuck? What is going on? Do you comprehend What the oracle? The oracle? Put on your religion hat, Zach. Here we go. Hegis. Felton maidens, in the shrine of hunger, find the flying serpent in the ambiguous zero. Dance with the flying serpent, and you will glimpse the other world. 10 maidens and an ambiguous zero. Got it. But what do you mean by other world? Follow the oracle. Zach, did you hear all that? Looks like we've already taken our first step into chaos. Let's go. But such is our duty. We need to accept the chaos, let it inside, then carefully dismantle it piece by piece. And after we've put all the pieces back into their rightful places, the truth will reveal itself. Let's capture the truth and present it with a shiny pair of silver bracelets, Zach. Tehdään se. Näppärästi päästi kysymykseen sitten taikalta. Siis tuo on mun mielestä paras juttu ikinä. Ja kun kyselee sulta jotain, niin esitä taikatemppu vaan siinä, eikä mitään hätää. Ota uuden tallennuksen just in case. Mä en tiedä yhtään, miten tää kaatuu vieläkään. Siis täällä on niinku, okei, tää on, onko tää tuo autosave, tuo manuaalista siihen päälle? Mitä jos lopussa selviäisi, ettei tää ole FBI-agentti, sillä on vaan erittäin paha skitsofrenia. Ei pysty sellaista tapahtumaan, koska tämä sijoittuu aikaan ennen ykköstä, ja ykkösessä me ollaan todella kova FBI Special Agent. Jack, here's another perfect Francis symbol York of the Morgan. human condition. But please, you can call me Hunting York. trophies. And it's a buffalo hunting trophy. Now that's a surprise. Hetkissä me makaan näppiksen.
I've seen several trophies made out of human skin, but never a buffalo's. Looking at him brings out this strange feeling from within me. Yes, the very same feeling I got when watching a certain film from 1984, directed by Peter Hyams. Ja chatti sain arvata, mikä leffa on kyseessä. Mulla ei ole mitään haju. 2010. The last scene in that film filled me with such a sublime, majestic feeling. It was filled with everything that was missing from the finale of 2001: A Space Odyssey. Just Saaralle kanssa talking oikein about it loistava. makes me want to watch it again. Niin se voi olla että jos se poliisiopistoon menetään. Toki se tässäkin nyt on jo FBI, erikoisagentti jo tässäkin. Ehkä se on poliisikoulussa käynyt, menee tiedä. Niin karttaa meidän pitää katsoa. Mä en tiedä onko se huomannut, mutta ton veli istuu täällä. Sillä aina ymmärtää näitä pienen studion juttuja, että mennään vähän niin kuin, että ei ole mahdollisuuttakaan tehdä ihan kaikista NPC:stä erinäköisiä, mutta se, että niin ihan täysin sama tyyppi samoissa vaatteissa istuu vierekkäin, niin se on vähän sellainen. Butter cookie, chocolate chip cookie ja donuts. Käytiin muuten Helsingissä oltaessa, niin käytiin Roundissa, joka on siis vegaaninen donitsikahvila. Ihan vitun hyviä donitseja oli kyllä, herran jumala. Siellä oli, justiin me illalla mentiin sinne, niin siellä oli puoleen hintaan kaikki donitsit. Valitettavasti siellä oli vaan tarjolla jotain banaanidonitseja, missä oli joku banaanijuttu päällä. Oli kanelidonitseja. Mut siis molemmat oli aivan vitun hyviä. Ei banaaneja veks todellakaan. Ei todellakaan. Omar munkkei, koska paska maanantai. Toivottavasti omarit pikkasen piristää. Omarit on ihan hyviä. Whether it's a restaurant or a Ja hotel, ikävät on the ikävä key to maanantai. charming your Mutta kyllä se customers is tästä. how Kyllä se you tästä. present your bathroom. Ja mikä piristää aina on Deadly Premonition 2, joka on erittäin absurdi videopeli. I'm sure you feel the same way, don't you, Zach? Now this is the kind of bathroom a person can really get excited about. Nice. It might even trump the one we saw in that drug dealer's house in Austin. Mm-hmm. Remember? En. The art piece on display in there utilized the natural curves of human ribs in such a novel way. It was truly brilliant. Brilliant. Trumpi mainittu. Oliko tämä kuitenkin republikaanien salajuoni? Saada ihmiset äänestämään. Siellä on joku. Siellä on tollanen... Se on hyvin mystinen vessa. Mä en ole ihan varma, mitä se on tapahtunut. Tein yhden uuden vuoden lupauksen tälle vuodelle, olen pitänyt siitä kiinni. En ole syönyt yhtäkään banaania. Smoothien seassa on mennyt, mikä on kyllä ihan ok. Oothan sä silloin syönyt banaaneja? Banaanihan on tosi hyvä, mutta eihän tossa mitään. Mäkin tein uuden vuoden lupaukset, että mä en syö enää yhtään suklaalevyä. Mut sit mä sulatan sen johonkin, muotoilen sit pallon ja syön sen pallon. Sit se on suklaapallo. Eihän tossa mitään järkeä. Jeetter, ota oteen nyt. Ihan käsittämättä. En syö... Ei. Tutkitaan karttaa nyt, joo. Se on hyvä hedelmä. Onko se edes hedelmä? Se on kuitenkin kuin nauris. Zach, this is Lucare. I think I'm finally starting to understand what our concierge was trying to say. Kaupunki on 4 You can muotoinen. tell this town was built by a very methodical person. No, wait. Maybe they just didn't care, and that's why it ended up this way. It's just another symbol of mankind's obsession with molding nature to fit our own rules. Jotenkin surullista, että piparjukot joutuu asumaan taloissa, jotka on tehnyt niin omasta nahasta. Se on kyllä vähän. Ovavalkka on sekä loistavaa. Miten se menee? Miten se menee se... Niin, siis joku se, että onko piparukko tehty talosta vai onko talo tehty piparukosta. Että se on se kauhu. Se on se kauhu siinä, mitä ne huuttaa. Kyllä hiljalleen pitää moderoida. Ei voi ottaa modea pois, koska mun pitää katsoa Peaky Blindersia. Despite all this dramatic build-up, it's little more than a childish riddle.
Siis onhan, banaani on hyvää, se on hyvää sellaisena. En mäkään nyt hirveän useasti syö, mutta jos tulee banaanihimo. Myös kuivattu banaani on tosi hyvä. Banaanilastut, ne on tosi hyviä. Ja smoothiessa se on tosi hyvää. Oikein hyviä Terminator-pelejä sinne, hei kuule, Mortal Kombattiin. Se on varmasti kova. Exactly the kind of feeling one gets from the good old Me ollaan kaikki tultu piparista, ennemmin tai myöhemmin. Oracle decryption starts. Now let's start by tracking down those 10 maidens. The Okay. oracle gave us a place and an act. We need to go to the Shrine of Hunger and fell 10 maidens. Shrine Now, of where in this Hunger. town can one Eikö se joku satiate ravintola? their hunger? The hotel and where? And the 10 things that need to be knocked down. Simple, Memory. right? Kasta. Eikö se on The ihan... answer is bowling. The The shape bowl. of the bowling Mitä? pin was based on the feminine form. 10 maidens are the 10 pins. Lopeta. But a place where someone can both Se on tuolla. eat and Alexis bowl Diner at Lane. the same time. Alexis's Siis Diner banaanilastu. and Sitten jos Lane. laitat valkosuklaata tai jogurtti valkosuklaa banaanilastuin, niin Onko se siinä? This is it, Zach. There are even pins and a bowling ball on the sign. I bet we'll be able to eat some Cajun cuisine and bowl there. Maybe even both at the same time. Jogurttirusinat on kans banaanilastuilla. Oi, mä en tiedä siitä, mutta niinku jogurttirusinat on helvetin hyviä kyllä. Nice job. Mut sehän on siis, sehän on se juttu, kun me puhutaan, tiedätkö, niinku silleen, niinku, että ne on terveellisiä herkkuja, että hei, jogurttirusinoita, mutta nehän on oikeasti siis valkosuklaa jogurttirusin. Niissä ei, mä tiedä, onko olemassa pelkkää jogurttirusinaa, kun ne on aina, siis mä oon kattonut niistä irtokarkkijutuista, missä niin se on aina jogurttivalkosuklaarusina. Ja sit jos sä menet sinne, missä punnitaan pähkinöitä ja kaikkea sellaista niin kuivattuja hedelmiä, nekin on niin aina valkosuklaajogurtti. Me puhutaan pelkästä jogurttirusinoista, ja sitten me valehellaan itsellemme, että ne on vähän, vaikka se on valkosuklaat siinä päällä kuitenkin. Niin, näin, niin. Siis appelsiini on ihan helvetin hyvä, mutta se on ihan paska kuoria. Mä en jaksa kuoriakin appelsiini. Sen takia mä syön satsumaa tai klementtiini vastaavaa. Kissa, älä makaa näppiksen päällä. Älä pese persettä siinä. Ei oo mistään, ei oo mukava tavalla. There's no flying serpent on this map. Joo. Could it be a contrail or perhaps a dragon? Se on se Firefly, I'm sure we'll Flying find Serpent. out Se on se, ei Firefly, kun siis, mikä tää on? Dragonfly, eli sudenkorento. First, let's just figure Nyt out kissa where mennään we need to chattiin go. ollenkaan, kun sä oot siinä. Appelsiinissa haukka on kanssa helposti paskaa. Ei kukaan sen paskaa laittaa sen. Laittako paskaa? Appelsiina pilkotaan lohkoiksi kuorineen. Ne viipaleet syödään vähän samaan tyyliin kuin vesimeloni. Kuoren reunasta kiinni ja haukutaan, ei siitä tule. Do you know what the ambiguous zero represents? Zero is usually treated as a base number, but under what conditions would a base number be ambiguous? Eikö se oo... Siis... The answer is temperature, Niin. Zach. Is it Yes, that? the Clarkson Food Delivery Services Kyllä. cold storage warehouse. Tää on harmi, kun Francis ei aina mun miettiä näitä ollenkaan. Mä tiedän nää kyllä, mutta se aina miettii That's näitä. got to be it. Se spoilaa heti vastaus. Even with this blazing sun in the sky, they can easily keep the temperature below freezing. Be honest now, Zach. You knew the answer from the very start, didn't you? Kyllä. Onko siinä meidän 2, mihin me mennään käymään? $15 tuli sieltä bonareet. Jos taas Deadly Premonition 1, me oltais saatu monta tonnia What tosta. a mysterious character. His oracles may end up determining how much time we spend in this town. Ykköse tulee. Kyllä. Ensimmäinen savuke. Kovaa. Sorry, boss, but this is a smoke-free hotel. Niin. Jaha. If you're dying to smoke, head out the entrance and you'll find a smoking area in the rear parking lot. Niin, York. Don't tell me. You're the At bellboy. your service, boss. David Javara, the bellboy. Kovaa. Are you good friends with the concierge and the chef? We work at the same place, yeah. But, I can't really say whether we're good friends with each other. We're all professionals, though. Nothing more, nothing less. Ootteko koskaan nähnyt kokki David Javaraa ja bellboy David Javaraa samassa paikkaa samaan aikaan? Deep South.
Actually, no, it doesn't. Koska mä en ole. This is all his charm. So, if I want to smoke, I should go out the entrance and around to the rear parking lot? Bada bing, bada boom. Se on just näin. Okay. I'll play by your rules. Ei se ole Davidin ruulit, ne on kyllä ihan tietsä niinku valtakunnalliset säännöt, ettei enää polta sisällä. Tuntuu tosi oudolta katsoa jotain vanhoja sarjoja tai vanhoja juttuja. En tiedä välttämättä niinkään sarjoja, mutta just ehkä silleen niinku... Just jotain vanhoja reality tai vastaavaa, mistä niinku edelleen tupakoidaan sisällä. Se on jotenkin tosi outoa. Okei, kukas täällä? Minkä takia tää tekee tällaisen... Onko mun ohjaimessa jotain vikaa? Tää tekee tällaisen käännöksen aina kun yritän. Hey, boss. How can I be of service? Talk. David, this hotel is pretty impressive. Why, thank you, boss. We're proud of our hotel here. Yes, we are. I can see why. Speaking of which, did you happen to take a peek at the decoration in the bathroom on the first floor? I did. I did them up myself, I'll have you know. If you haven't, then go take a look. Oh yeah, and we're also really proud of how strong our water pressure is. Meaning? Hey, this is South, boss. Doesn't take long to drown yourself in a sweat. Catch my drift. Anyways, we made sure to set our shower water pressure to high. Niin. Well then, I can't wait to experience it. I may just try it out tonight. Niin tohon oli se sidequest, eikö ollutkin, että se vesipaine ei ollutkaan niin hirveän kova, mitä se lupaili se olevan. Siis en mä tiedä, voi olla sama henkilö, mutta en tiedä, epäilen ehkä vähän kyllä itsekin. Olutta ei saa mainostaa, nämä vanhat olutmainokset on tosi hauskaa. Onhan nyt silleen hauskaa, mutta en mä koe sitä pahana, että ei saa mainostaa. Kyllä nyt kaikki tiedetään, että kaupasta saa kaljaa. We always strive to provide our guest with the finest of service, sir. Okei. Our humble, bucolic town does have its inconveniences. David Shopping Javara. in particular can be a bit of a slog. Therefore, we decided to provide a modest selection of daily necessities right here at our very own front desk. Joo. Great. Sounds convenient. Exactly. Eli täältä voi myydä ja ostaa asioita. Mitä sä voit? Eli rubberbulletteja, sitten vähän pandakea ja... Eli aika perusjuttuja, mitä paitsi. Sleeping bag. Camp outside, it's cheap. So it breaks easily. Adhesive cleaner. Roll this, clean yourself for a lit, okei. Antinumppia, antidotteja, anti-alkieta. Alcoholic's best friend. Just this completely sober yourself up, eli tässä voi vetää kännitkin sitten. Serving you is my greatest pleasure, sir. Kissa. Please do let me know if there is any other way for me to assist you. Selvä, kiitoksia. Me vissiin lähdetään sitten pois. Find the spot where the Zero with Clarkson Gold Storage. Okei, mennään sinne. Ensimmäistä Mafiaa mä oon pelannut, mutta ei oikein silleen. Mä oon kakkosesta ja kolmoset kyllä niinku pelailut kattonut molemmista, mutta mä muistan kun kolmosta itse asiassa läpi asti, mutta joo, ei oikein. Siis ykkönen oli silleen aikanaan ihan ok. Tai nykyäänkin on olutmainoksia, eikä tämä karhumainoksia. Kyllä mun mielestä mä jotenkin, taas kun ei niin hirveästi katso TVtä, näin unohtuu, mutta kai sieltä nyt jotain olutmainoksia löytyy, mutta... Mut joo, en ole varma. Bam bam. Bam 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 bam. Hetki pieni, mä katon noin. Sitten lähti. Tupakiksi. Jorkki on toinen saastuttelija. Lintu vaan lentää siellä. Compared to non-smokers,
smokers have a 4.7 times greater chance of getting lung disease. Niin. Patricia Woods tulee droppaahan faktoja sulla. You know that means it's more likely than getting asbestos poisoning? The risk of death from lung cancer is actually much lower than what you think it is. Kissa. Saatte kyllä ruokaa ihan kohta. Odota vielä hetki. In fact, it's tiny when compared to heart disease, strokes, and pneumonia. We're always surrounded by easy ways to die, you know. Some people even get randomly struck by lightning and die right there on the spot. Sepä. Then I reckon you also know that secondhand smokers have 1.3 times greater the risk compared to smokers? Of course. So you won't mind paying the damages when I die of lung disease? How about writing that in a contract for me? You got a pen, right? Oho, Inkelle hyvää päivää kanssa. I promise to protect you from all the evil in our world. Well, that's stupid. By the way, what's your name? FBI Special Agent Francis York Morgan. Please, just call me York. That's what everyone calls me. Siellä se tulee. Is something wrong with you? Adults ain't supposed to act like that. I only asked for your name so I can write it on the contract. You should have been able to figure that out if you're a real FBI agent like you said. Come on, sign here. Right here on the paper. Tomera tyttö kyllä. Just as I thought, Zach. This contract paper, it's a Sang Rouge wrapper. Jean Rouge. Sang Rouge is here, too. This must mean that Sang Rouge is connected to the Lees Clarkson murder case somehow. This is a sprawling case that spread across the entire South. It's within our jurisdiction, Zach. We'll need to steal the right to investigate from the local authorities at once. By the way, miss, what's your name? Patricia Woods. But I gotta write my name myself, or else it won't be a real signature. Patricia Woods. Tell me, Patricia, does this town have a sheriff, or is it under the jurisdiction of the nearest city police? Perfect timing. Well, go on and steal it if you want it. I was just thinking about how this is way out of my daddy's league. Thank you for the information, Patricia. Okay, Zach, it's time to get to work. How should we seize control from the sheriff this time? Mun mielestä vähän ilkeetä, tällainen FBI tulee aina varastaa kaikki keisit aina itsellensä. Basic controls. Even special agent needs to stay sharp when it comes to basics. Okay, run, crouch, dodge, move camera, melee attack. Mikä on RB? Red room. Sehän on modern. Close, okei. Okay. Eli siis mikä? RB on niinku dodge. Onko se LB? Niinku LE mä käytin tuon. Minkä takia mä en saa dodgattua? Käsittämätöntä. Ihan käsittämätöntä. Mutta näihin kontrolleihin jäädään tällä kertaa tähän. Nähdään seuraavassa jaksossa samaan Deadly Premonition aikaan. Samaan Deadly Premonition kanavalle. Nähdään... Heippa.